Sinikka-analyysi, kun kaos myydään rakkautena. Tervetuloa Sinikka-analyysin pariin. Täällä tarkastelemme populaarikulttuurin hahmoja ja tarinoita hieman syvällisemmällä tasolla. Emme keskity pelkästään siihen, mitä tarinassa tapahtuu, vaan siihen, millaisia ihmiskuvia, dynamiikkoja ja arkkityyppejä nämä tarinat heijastavat meille. Jos tällainen elokuvien ja populaarikulttuurin syvempi tarkastelu kiinnostaa sinua, ota kanava seurantaan ja tule osaksi tätä yhteisöä. Tänään puhutaan romantiikasta. Siitä, millaisia rakkauden malleja elokuvat toistavat ja miten ne muovaavat sitä, mitä pidämme romanttisena tai normaalina. Emme opi rakkaudesta vain omassa lapsuuden kodissa, vaan myös tarinoista, elokuvista, saduista ja kaikesta siitä kuvastosta, jonka kautta meille alkaa rakentua käsitys siitä, miltä rakkaus näyttää. Enkä mä edes ajattele, että nämä tarinat olisivat aina tietoisesti tehty opettamaan mitään väärää. Päinvastoin. Moni rakkaustarina syntyy samasta tiedostamattomasta kentästä, jossa ihmiset itsekin elävät. Tekijät kirjoittavat sitä, mitä he pitävät rakkautena, mitä he itse kaipaavat, mitä he eivät ole saaneet, mitä he ovat menettäneet ja joskus myös sitä, mitä heidän oma varjonsa pitää intohimona. Siksi niin monessa elokuvassa rakkaus näyttää samalta. Se on intensiivistä, repivää, kohtalokasta, vaikeaa tai kiellettyä. Juuri se, mikä tuntuu kaikkein voimakkaimmalta, tulkitaan kaikkein aidommaksi. Ja juuri siksi The Notebook on kiinnostava elokuva, koska vaikka sitä on pidetty yhtenä romanttisimmista rakkaustarinoista, sen sisältä löytyy myös jotain muuta. Hermoston hälytystilaa, keskeneräistä tunnehaavaa ja pettämistä, joka kehystetään rakkaudeksi. Yksi elokuvan paljastavimmista asioista on jo ihan alussa se, miten Noah ja Allie edes päätyvät treffeille. Tässä romanttisesti kehystetyssä elokuvassa mies uhkaa tiputtaa itsensä maailman pyörästä, jos nainen ei mene hänen kanssaan treffeille. Siitä heidän dynamiikkansa alkaa. Ei rauhasta, ei luonnollisesta kiinnostuksesta, vaan tilanteesta, jossa toisen ihmisen hermosto viedään suoraan hälytystilaan. Sydän hakkaa, paine kasvaa ja vastaus syntyy shokista, ei levollisuudesta. Mutta hermoston aktivoituminen ei ole sama asia kuin rakkaus. Sen jälkeen heidän välillään on se intensiivinen kesä. Sellainen suhde, joka tuntuu suurelta juuri siksi, että siinä on paljon tunnetta, vetoa ja liikettä. Mutta samalla heidän ympärillään on toinen todellisuus. Allien vanhemmat eivät näe Noahia miehenä, joka voisi tarjota heidän tyttärelleen turvaa tai vakautta. Ja tuohon aikaan naisen elämä oli muutenkin paljon enemmän sidoksissa siihen, millaisen miehen kanssa hän päätyi elämään. Kyse ei ollut vain rakkaudesta tai kemiasta, vaan myös siitä, mitä mies pystyi tarjoamaan ja millainen tulevaisuus hänen kanssaan olisi mahdollinen. Ja sitten tähän tulee vielä se kerros, joka tekee heidän myöhemmästä kohtaamisestaan entistä latautuneemman. Noah yrittää kirjoittaa Allielle, mutta Allien äiti piilottaa kirjeet. Allie jää siihen uskoon, ettei Noah enää välittänyt. Ja kun he kohtaavat vuosien jälkeen uudelleen, mukana ei ole vain vanha rakkaus, vaan myös kaikki se, mikä jäi aikoinaan kesken. Ja totta kai se tuntuu silloin suurelta, kohtalon-omaiselta. Mutta juuri tässä kohtaa pitäisi osata erottaa kaksi asiaa toisistaan. Se, että jokin vanha tunnehaava aukeaa, ja se, että jokin on oikeasti terveää rakkautta. Nämä eivät ole sama asia. Se, että joku aktivoi sussa vanhan keskeneräisyyden, ei automaattisesti tarkoita, että hän on sun elämäsi suurin rakkaus. Ja samassa elokuvassa on myös Lon Hammond Jr.
Allien kihlattu. Ja musta on kiinnostavaa, miten vähän tämän miehen energiaa oikeasti arvostetaan, vaikka siinä olisi juuri paljon sellaista, mitä moni oikeasti tarvitsee. Yksi hyvä esimerkki on se kohtaus, jossa Allie menee hänen työpaikalleen ja sanoo, ettei ole maalannut pitkään aikaan ja että hän haluaisi maalata. Ja joo, joku voisi katsoa sitä niin, että nainen tulee työpaikalle ilmoittamatta, mutta kiinnostavaa ei ole se, oliko se käytännöllisesti täydellinen hetki, vaan se, miten Lon reagoi siihen. Hän ei ärsynny. Hän ei tee sitä ongelmaa. Hän ei rankaise toista siitä, että tämä tulee hänen luokseen jonkin sisältä tärkeän asian kanssa. Hän kuuntelee. Hän tekee tilaa. Hän ottaa hänet vastaan. Ja kun Allie sanoo, että hän haluaisi maalata, Lon vain sanoo, että ehkä sun pitäisi maalata. Ja musta tuossa on jotain todella kaunista, koska tuollainen on juuri sitä intiimiyttä, mitä ei edes aina tunnisteta intiimiydeksi. Ei mitään suurta seksikohtausta tai elokuvallista räjähdystä, vaan sitä, että sä voit tulla toisen luon keskeneräisen asian kanssa ja toinen ottaa sut vastaan. Ei ärsynny, ei tee susta vaivaa, ei saa sua tuntemaan liialliseksi. Se on musta todella syvä rakkauden muoto. Ja juuri siksi tämä koko juttu on niin kiinnostava, koska niin moni ihminen ei kävele pois hyvästä suhteesta siksi, että siinä olisi jotain väärää, vaan siksi, ettei se tunnu tutulta. Jos rakkaus on ollut lapsuudessa jotakin ailahtelevaa, jotakin mitä pitää ansaita, jotakin missä ei koskaan tiedä ihan täysin, onko toinen oikeasti siinä, niin silloin turvallisuus ei välttämättä tunnu rakkaudelta. Se voi tuntua tylsältä, liian hiljaiselta, liian tavalliselta. Ja silloin voi helposti lähteä sen perään, mikä aktivoi enemmän, vaikka se ei olisi terveempää. Ja elokuvat vahvistavat tätä koko ajan. Ne näyttävät meille rakkautta intohimoisten seksikohtausten, pettämisen, kiellettyjen tunteiden ja suuren kaipuun kautta. Ikään kuin rakkaus olisi totta vasta silloin, kun se ravistelee koko kehoa. Mutta oikea intiimiys ei välttämättä näytä tuolta. Monesti kaikkein syvin intiimiys on paljon hiljaisempaa. Se on jopa sitä, että uskaltaa puhua peloistaan, että uskaltaa tulla nähdyksi ilman roolia, että toinen ei halua vain sun kehoa, vaan haluaa oikeasti kohdata sinut. Seksi voi olla kaunis osa yhteyttä, mutta elokuvissa sitä käytetään usein oikotienä näyttämään kemiaa, ja joskus seksi voi myös kompensoida sellaista läheisyyttä, mitä ei muuten ole. Ja sitten täytyy sanoa ääneen myös se, mikä tässä tarinassa monesti pehmennetään pois. Allie pettää miestään. Miestä, joka kohtelee häntä hyvin. Ja tämä on musta tärkeä sanoa juuri siksi, että populaarikulttuurissa miehet nähdään niin usein automaattisesti pettäjinä ja kusipäinä. Mutta kun nainen tekee saman suuren rakkauden nimissä, teko pehmennetään kohtaloksi, sydämen seuraamiseksi tai aidoksi tunteeksi, mutta tunne ei poista sitä, mitä oikeasti tapahtui. Tässä tarinassa nainenkin on pettäjä. Ja vaikka lopussa näytetään kaksi vanhaa ihmistä kuolemassa yhdessä, mikä on monelle tosi koskettava ja romanttinen kuva, niin sekään ei mun mielestä todista vielä suhteen laadusta niin paljon kuin ihmiset ehkä haluavat uskoa. Suhteen kesto ei kerro sen laadusta mitään. Moni ihminen voi jäädä suhteeseen rakkaudesta, mutta moni voi jäädä siihen myös tottumuksesta, turvan takia tai siksi, ettei enää osaa kuvitella muuta. Kaunis loppukuva ei pyyhi pois sitä, mitä matkan varrella on tapahtunut. Mutta ehkä juuri tässä kohtaa pitäisi tuoda rinnalle myös vastakohta. Jos niin moni elokuva opettaa meitä pitämään kaaosta rakkautena, niin miltä näyttää suhde, jossa rakkaus ei rakennu epävarmuudelle? Miltä näyttää parisuhde, jossa intohimo, lojaalius ja leikkisyys voivat elää samassa tilassa ilman, että kenenkään tarvitsee pettää,
testata tai satuttaa toista tunteakseen jotain. Enkä mä rehellisesti sanottuna tiedä populaarikulttuurista parempaa esimerkkiä kuin Addams Family. Morsan ja Gomezin välillä näkyy jotakin, mitä populaarikulttuurissa näytetään yllättävän vähän. He näyttävät ulospäin oudoilta, melkein groteskeilta, täysin epätyypilliseltä perheeltä verrattuna siihen, mitä pidetään normaalina. Mutta heidän välillään on paljon terveempi parisuhdedynamiikka kuin monessa niin sanotusti tavallisessa rakkauselokuvassa. Heidän välillään on intohimoa, leikkiä, vetovoimaa, lojaaliutta ja iloa, mutta se ei synny epävarmuudesta. Se ei synny siitä, että pitää pettää, satuttaa, testata tai ajaa toinen hermostolliseen ylös-alas liikkeeseen, jotta voisi tuntea jotain. Kaiken oudonkin keskellä he palaavat aina toisiinsa. Heidän liittonsa tuntuu siltä, että he ovat valinneet toisensa yhä uudelleen. Ja yksi asia, mikä heidän dynamiikassaan on mun mielestä erityisen tärkeä, on se, ettei halu kuole ajan, perheen tai lasten myötä. Että nainen ei lakkaa olemasta haluttava siksi, että hänestä tuli äiti. Päinvastoin. Mun mielestä juuri siinä vaiheessa miehen pitäisi nähdä nainen vieläkin syvemmin, vieläkin kauniimpana, vieläkin maagisempana. Että tämä nainen on luonut elämää, käynyt läpi valtavan muutoksen ja silti tai juuri siksi hän on edelleen seksikäs, magneettinen ja haluttava. Ja tämä on musta sellainen asia, josta puhutaan aivan liian vähän. Ehkä tämän koko analyysin ytimessä on lopulta hyvin yksinkertainen kysymys. Olemmeko oppineet tunnistamaan rakkautta vai olemmeko oppineet tunnistamaan vain intensiteettiä? Koska kaikki se, mikä polttaa, ei lämmitä. Ja kaikki se, mikä on rauhallista, ei ole kylmää. Joskus kaikkein tervein rakkaus ei tunnu siltä, että sä menetät itsesi, vaan siltä, että sun ei tarvitse menettää itseäsi ollenkaan. Kiitos kun kuuntelit Sinikka-analyysin. Sukellamme uudelleen ensi sunnuntaina kello 4.44 iltapäivästä Lontoon aikaa. Nähdään silloin.